Niin tänään taitaakin olla jo 9. jakso. Mä en periaatteessa oo kuollut kertaakaan, koska jos ja kun te ootte kuullut aikaisemmin, niin se yksihän oli niinku vähän sekoilujakso, jolloin mä teen kopion, josta minä teen kopion. Joten nyt minä poistan tämän kopion. Ja aloitan tämän. Hardcore YouTube-maailman. Ja 9 päivää on jo selvitty. Se on aika hyvä saavutus. Tai siis anteeksi, 8 päivää on selvitty, mutta 9. jakso. Ja nyt alkaa uusi aikakausi. Nimittäin rautakausi. Ja tällä kertaa mä haluun noi XP. Sen takia mä en käytä tuota mun automaattisysteemiä. Täällähän mulla olikin jo puuta, mut mä ajattelin, että kun on täällä hiiltäkin. Sitä mä halusinkin, että tietää, että onks täällä hiiltä. Lähistöllä on hirviöitä. Ja se on muuten tosi lohduttavaa tietää, että mä oon täällä aidan sisäpuolella. Niin silloinhan nää hirviöt ei voi tulla tänne mun... joo, toi skeletoni tossa. No, se nyt hoituu helposti. Ehkä. Tulepas tänne. Ui ui. Tää onkin vähän jännää. Joo, en oo paistanut mitään, mä vaan varmistin sen. Hienoa, ja mähän tartten kuule ruokaa. Sitä mulla ei näköjään ole. Se on huolestuttavaa, koska ruokaa tarvitsee aina. Jos mulla olisi maitoa, niin mä voisin syödä näitä zombilihoja. Mä käynkin tsekkaa, että onks tää lähellä lehmiä. Tuolla onkin 2 skeletonia. Ja ne on vedessä, voi ei. Aika huono juttu. Vedessä se on just pahin paikka, kun... Okei, nyt ne hyppii jo seinillekin. Mutta nyt mun on pakko yrittää löytää lehmä, koska... Tai jotain muuta ruokaa. Koska tää näyttää pahasti siltä, että mulle tulee muuten nälkäkuolema. Ja nyt mua jännittää ihan hirveesti, että selviiks mä. Ei ku hetkinen. Huhhuh. Hyvä, että mä oon tehnyt tän. Hyvä, että mulla on sienisoppaa. Tai siis ei nyt just tällä hetkellä ole, mutta hyvä, että mulla on sieniä. Hyvä, että minä olen kerännyt sieniä. Vitsi, että mä oon siitä iloinen. Ja aini viljaakin on tulossa. Ja mä voisin tehdä pumpkin pie. Eli kurpitsapiiran. Suomeksi sanottuna. Mutta tähän hätään mä aion apua. No niin, nyt äkkiä ruokaa. Ihan sama mitä. Kunhan vaan ruokaa. Ja nyt mä teen nyt sen. Apua, missä mulla on sienet? Missä mulla on sienet? Sienet, 9 sientä. Tänne äkkiä. Sienet.
Huhhuh. No niin, äkkiä sienimuhennusta massuun. Mitä? Ei kun joo, mä varmaan vahingossa painoin tosta. Huhhuh. Ai tosta toi kuuluu toi suhina. Kiva. Nytten mä teen sen kurpitsapiiraan, jos minä muistan, että miten se tehtiin. Mutta mä en ehkä muista. Huhhuh. Mä otan tästä vaan nää 12. Tohon ei voi laittaa, mä vaan varmistin. Jaa, hieno. Hieno homma ja mä teen tähän vähän niinku hienouden vuoksi tota näin, että tää on niinku kahden kerroksen syvä kaikkialta. Ihan vaan sen takia, että parasta mun sokeriruoille. Hei, ai niin joo, mähän voisin itse asiassa tehdä sillä tavalla, että mä ongin ton skeletonin sillä ongella. Tai siis millä sillä ongella, kun ongella, jonka mä aion tehdä. Näin. Sitten mä teen, menen tekemään onkea. Vitsit, mua jännittää taistelu luurankoa vastaan. Yksi lanka. Mutta kaksi käy. Hetkinen. Ei ku. Kaihan tarvitsee niinku kolme keppiä. Ja kaksi lankaa. Vitsit, nyt sydän pamppailee ja jännittää. Tää onkin muuten hyvä tapa tappaa. Ehkä. Jes! Kivasti tapoin. Mutta kyllä kuuluu tota onkin vapaakin. Vitsit. Mä en kyllä tiedä muistaaks mä, että miten tota tehtiin toi kurpitsapiirros. Mulle käy joskus sillä tavalla, että mä unohdan niitä reseptejä ja sit mä käyn kattoo niitä YouTubesta. Nyt on kurpitsaa ja sokeria. Mitäköhän muuta tähän tarttee? Mä en oo todellakaan varma, että oliko se näin. No ei. En mä tiedä, jotain randomia. Tartteeko se sientä? Sokeria taas ainakin tarttee. Oisko sokeri ruokaa?
Miten mä muistan? No, oottakaa hetki, mä käyn katsoa sen reseptin tuolta netistä. Mä unohdin. Se reseptihän oli ihan helppo. Siihen tartti vielä näitä kananmunia lisäksi. Mä oon niitä ennenkin tehnyt. Sitä mä vähän muistinkin, että jotain puuttuu. Mä tein tuossa Murocraftissa niitä kurpitsapiiraita, mutta siinä mulla oli niin hirveästi niitä kananmunia, niin sillä tavalla tosiaan, niin sen takia mä en muistanut, koska minulla ei ollut kaikkia tarvittavia aineksia. Ja nyt rauta housujen teko. Vähän mä näytän eeppiseltä. Jee. Ja sekä tietenkin Now I'm ready to fight. Mutta nyt mä tarvitsin tietenkin soihtuja, jotka minä aion laittaa tuonne. Hetkinen. Mä oon tohon jo laittanut jonkun. Näköjään. Tohon, tohon. Ja tohon. Ja vaikkapa. Oota hetki. Tai siis, mitä mä teille sanon, että oota hetki, kun pitäis näitä dirttejä saada, niin mä voin tuohon keskelle laittaa sen niin sanotun pyymään. Paitsi ei. Nythän mä teen näitä vaan kaunistuksen vuoksi, koska mullahan on täydellisesti tarkoitukseen sopiva juttu. Te saatte jäädä sinne. Eli aita. Se sopii täydellisesti veteen, koska se näyttää hienolta paalulta. Itse asiassa mä teen siitä vielä tollasen, olisiko yksi pidempi. Sitten tohon soihtu. Tää näyttää hienolta. Ja se saa jäädä sinne. Ja nytten testataan, toimiiko tämä. Ja tonne vielä, tonne pari soittua. Tohon. Se näyttääkin hienommalta. Tohon. Ja tohon. Sekä tähän. Näin. Sitten näihin jokaiseen kulmaan. Kerätään viljat. Hyvä minä. Onneksi mulla on aina kuokka mukana. Se onkin muuten tosi tärkeetä, jos mä söhlin. Jee, ja tossa on viljaa.
Pitää mennä sillä oikein, jos haluaa säästää noi viljelysmaat. Se pitää vähän niinku tippua näin. Ja nyt ansaitulle yöunille. Hetken päästä. Koska. Tänään on se yö, milloin ajan lopettaa tämän. Eli moikka! Nähdään ensi jaksossa.